Katsomaan kavereita, katsomaan hienoja autoja ja nauttimaan illasta, niin pitäähän se ränni rauha julistaa. Pasi Grönman, tämän tapahtuman isä. Morjesta, Pasi. Mikä on meininki tämän illan jälkeen? Täytyy sanoa, että sydäntä lämmittää tästä porukkamäärä. Saanut 11 kertaa ja ei se loppuun näy, että tosi hieno. Mä olen itse tänä vuonna ihan hirveästi ollut tässä järjestelmässä, mutta enemmän hengessä mukana. Vähän tuon reikkiutessa aikaisemmin tapahtumaan. Ja erittäin hienoja, ei mitään. Tiedetään rauhassa ränniä taas ja nähdään taas ensi vuonna. This is the way.